Tervetuloa Madventures-ruokaohjelmaan. Makumatkalle maailman yrjöttävimpiin keittiöihin. Raavana miehenä ja miitin mättäjänä, eli lihan syönä, eli ihran popsijana, eli läskin imailijana. Mielipuolta keittiömestaria silloin tällöin sapettavat. Varsin suuresti kollegani kaltaisten vierpiipertäjien! Maailman katsomukset, jossa hyvinkin ylimielisesti muita ihmisiä tuomitaan ja varsinkin näitä täysin valideja proteiinin lähteitä leimataan milloin saastaisiksi, milloin eettisesti tai ekologisesti tai terveydellisesti arveluttaviksi. Myönnetään. Eihän sitä kuormitusta, jota alati kasvava lihan syöminen aiheuttaa luonnolle, eihän sitä kukaan pysty vihreäksi pesemään. Totta näin on. Mutta tikkaahan minä itsekin vegesafkasta. Aivan saatanasti! Mutta en dikkaa siitä vegetaristien aivopesunomaisesta käännytystyöstä, jopa lahkolaisuuteen kallellaan olevasta ärsyttävyydestä. Vitun hipit! Miksi kasvisruokailusta syntyy niin usein tunnekuohuja? Arvolatauksen on pakko olla peruja historiasta, kun Härmässäkin oli aikoinaan pula läskistä. Nykyään suuret ikäluokat suhtautuvat edelleenkin laardiin hyvin emotionaalisesti. Eivätkä halua missään tapauksessa luopua saavutetuista lihoistaan. Eivätkä missään tapauksessa ainakaan kuunnella marjanpoimijoiden ja monen teenkittäjien rutinaa lersin tuotannon tai nötkötin produceerauksen haitoista. Niitä ei haluta rekisteröidä. Ei ole mitään varmuutta, että kasvisravinto helsinkiläisissä kouluissa yhtenä päivänä pelastaisi maailman, eli vähentäisi hiilidioksidipäästöjä. Itse kun olin koulussa, niin siellä oli kaalikettopäiviä kerran tai pari kuukaudessa, joka tapauksessa liian usein. Muistan, kuinka vierustoverin kanssa kylmenevää keittoa lautasilla käänsimme. Vierustoverini itki, itse laitoin kaalinpalat tuonne poskilihaksiin ja kun opettajan selkä kääntyi, niin sieltä ne pulpettiin tai penaaliin työnsin. Kuinka johtavat poliitikot voivat kieltää kasvavilta lapsilta täysipainoisen ravinnon vedoten heidän pikkuruisen hiilijalanjälkeensä? Ravinnon vaikutus hiilijalanjälkeen on marginaalinen. Tällainen vihreiden papupäivä lisäys saattaisi tuoda lisää kiusalliksi hajutilanteita koteihin ja tämä tuuletus puolestaan kuluttaa energiaa, joten papujutulla ei saada energiasäästöä, siksi en kannata tätä esitystä. Täällä jotkut taitavat puhuivat, että kasvisruuasta on diabetes tullut. Vain kerran isäni uhkasi lyödä minua. Hän vaati, että syön ruusukaalia ja otti remmin. Ja minä sanoin, lyö mies ja minä teen itse murhan. Ja isä ei lyönyt ja ruusukaalia ei syöty. Eikä syödä vast edeskään. Ekofasistit, hipinperkeleet nakertavat vihdoinkin hyväksi ja turvalliseksi rakentamamme yhteiskunnan perusteet. Ehdottelevat kouluihin kasvisruokapäiviä ja peloittelevat meitä sillä, että ylepalttinen lihan naamariin kiskominen muka tuhoaa lopulta koko maailman. Vallanpitäjäthän ne päättävät, mitä särvitään. Näin tekivät jo kolonialistit ja löytöretkeilijät ennen heitä. Ehkä vanhat jäärät eivät niinkään vastusta ajatusta lihansyönnin vähentämisestä tai kasvisruokailun lisäämisestä. Enemmänkin he taitavat pelätä kontrollin menettämistä. Näin kulttuuriimperialismi elää ja voi hyvin sukupolvien välisellä, ei kenenkään maalla. Asiasta voisi vääntää peistä vaikka tuomiopäivään asti. Kirjassamme on dokumentoitu luotettavan lihansyöjänne ja kummallisen ja kieron kukkaislapsen välistä debaattia ja diskuteerausta aiheesta vegemättö versus miitin murskaaminen. Ludvekekaa ja odveppikaa sieltä. Tänne
Tänään psyykkisesti huonovointisen ravintolakeittiön esimiehen ruokalistalta einehditään jälleen kerran ekologista lähi- ja liharuokaa. Valitettavasti kaupungistuminen, teollistuminen ja yleinen kehityksen kehittyminen ovat mutatoineet tämän kerran niin luonnonmukaisen proteiinin lähteen ainakin mielikuvatasolla lähes syömäkelvottomaksi! Me päätimme ottaa selvää, onko päivän pääraaka-aineemme parjaus, musta maalaamista vai skandaalinhakuista karakterin salamurhaamista. Hyvät naiset ja herrat, tämä raaka-aine on... Rotta! Saatana rotta! Joissain osissa Aasiaa ja Afrikkaa tätä tuhoeläintä jyrsitään suurella mielihalulla. Onhan se maanviljelijän pahimpia vihollisia. Ja muutenkin, kun proteiinin lähteet ovat vähissä, ei ole rottaa karvoihin katsominen. Keittiöhommissa tämä kaveri on kuitenkin poikkeusyksilö. Nimittäin urbaani viemärirotta. Se on viettänyt rikollista elämää Kallion undergroundissa ja loppupeleissä kalastettu päivän saaliina Töölölahden puistosta. Selvästi useampi päivä sitten. Pelloilla vipeltävään maalaisserkkuunsa nähden tämä stadilainen rattus on todennäköisesti hyvinkin hapokasta tavaraa. Ehkä jopa myrkyllistä. Apukokkinamme tänään meillä on Tui. Syntyisin Thaimaan Kanchanaburista. Härmän pakkasissa hän on kuitenkin buduttanut viimeiset parikymmentä vuotta, joten kokkailu sujuu myös selvällä suomen kielellä. Savadi kap. Terve, terve. Tui. Milloin olet viimeksi syönyt tätä? 2 vuotta sitten. Nami nami. Siis ihan äskettäin? Joo, kyllä. Täälläkö Suomessa? Ei, siis kotona, silloin kun mä kävin siellä. Siis Thaimassa. Mistä tämä kyseinen... hankittiin sitten viimeksi, kun sitä syöit? Riisipellolta. Ihan suoraan sieltä. Eli ei roskiksesta? Ei roskiksesta. Mä vaan ymmärrän just semmosia ihmisiä, joka väittää, että jos on jyrsiläis tai jotain, niin se on niin saasteinen. Mut se ei oo. Se on ihan niinku sama kuin sikaa ja nauta, mitä kaupastakin myydään. Niin, mut tää on semmosia pyydystä tää luonnosta ihan niinku kalas. Eli tällaiset vihulaiset ovat Thaimaassa täysin normaalia ruokaa? Joo, kyllä. Se on ihan jokapäiväinen ruoka. Lapset tykkää. Tervetuloa tänne kaikkein pyhimpään. Seuraavaksi tämä julma ja kunnianhimoinen ja mielestäni iljettävä. Osaluokaltaan istukkanisäkkäisiin ja alaheimoltaan varsinaisiin rottiin kuuluva, eli rotta, valmistetaan perinteisellä kanchanaburilaisella reseptillä. Täällä alkaa selkeästi jo nousta ilmaan rotan odöörejä. Tässä on tätä maksa ja sydän. Maksa ja sydän, siis joo, tämän elikonko. Joo, tämä on kaveri maksan ja sydän. Pää. Syödäänkö päätkin? Syödään pää. Ja silmät. No niin, tässä on valmis. Onks te pojat valmiina syömään? Ei muuta kuin lautaselle. Joo. Nuu jang. Hyvät naiset ja herrat, on aika kovuuskilpailun eli miehuuskokeen. Kumpi meistä on SKP:ssä, KSP:ssä eli kivisakset paperipelin arpajaisten jälkeen joutuva imailemaan tämän alamaailman vihatun tiedonantajan? Eli rota. Oletko valmis? 1, 2, 3! Voitto putkessa! Ai. Siinä taisi päästä käyn. Tästä olen ilahtunut, koska olen itse syönyt toki useita rottia erilaisesti valmistettuna, mutta en koskaan stadilaista viemärirottaa ei olisi tullut mieleenkään. Ja hyvin mielelläni katselen, kun kollegani sen nautti hetken kuluttua tuolla kirkkaamassa salissa. Saatana. Nyt haluan muistuttaa, että yksi hullun keittiömestarin opetusohjelman tavoitteistahan on ollut kulttuurien välisen kohtaamisen opettaminen. Ja nyt kun alat kohta syömään helsinkiläisessä vastenmielisessä viemärissä kasvanutta stadilaisrottaa, sen päätä, sen sydäntä ja sen maksaa, niin muistutan, että meillä on tässä vieressä tui. Keittiömestari suoraan Thaimaasta. Et voi loukata hänen tunteitaan, sen vaan sinun tulee pystyä miehekkäästi syömään nämä, vaikka et tykkäisikään kaikista osista, mutta todennäköisesti kuitenkin tykkäät, vai kuinka? Olen ehdottomasti samaa mieltä. Hyi helvetti. Tämä mielikuva
saastaisesta viemärirotasta on todella vittumainen. Sen kunniaksi voisit aloittaa ehkä siitä, näytäpä sitä päätä vähän, niin... Eikä, tämähän oli ihan vaan, mä näytin vaan tätä, en mä mitään päätä niin, tässä rupes syömään. Aloitetaan siitä, että sä imaset ne... Eikä aloiteta siitä. Me nähdään siinä nimittäin katsojatkin kiinnittäneen huomiota noihin valkoisiin pullisteleviin silmämuniin. Älä nyt, onko silmämunat tarkoitus? Syöttekö te Thaimaassa silmämunat? Ei. Ei, no niin, siinä kuulit, ei. Mut jos sulla on muna, niin se voi kyllä syödä se. No niin. No niin, ja nyt se on haaste, nyt, johon... tässä minä sanon, että ei ole. Joten pakko se on kai niin tehdä. Älä vasikoi rotta! Tai tunna repii silmä irti! On tää niinku... On tää kans duuni. Mulla on rotan silmä suussa. Miltä maistuu? Maistuu kyllä todella hyvältä. En voi olla silti ajattelematta, että mitä kaikkea tää rotta on näillä silmillään nähnyt. Nimenomaan niin, nimenomaan. Mitä kaikenlaisia rumuuksia ja shaisseja ja mitä tää on joutunut todistamaan erilaisissa viemäreissä tai denojen orgioita. Mitä tää kertoo Tunnan omasta mielikuvituksesta tää denojen orgia. No mitäs ne poskilihat? Dippaappa vähän nyt sinne Nanjingiin. Tää oli oikeesti todella hyvää. Mä vedän toisen silmän. Jaha. Niin. Syöttekö te sydämiä ja maksaa Kanchanaburissa myös? Joo, kyllä. Pidetäänkö sitä herkkuna? Pidetään. Sitten se just niinku vanhemmat antaa lapsille just varsinkin noin maksaa ja siinä. Nonni. Sinne jäi häntä. Ei mitään. Mitäköhän kaikkea tämän maksan läpi on siivi löytynyt? Nistin verta. Otetaan sydän seuraavaksi. Sydän. No niin, menetätkö sydämesi rotalle? Rotan sydän. Se ei voi olla missään nimessä hyvä sydän. No paha sydän. Niin ehkä tästä täytyy todella ajatella, että hänet on vaan musta maalattu. Kyllä. Näinhän me aluksi puhuttiinkin. Kyllä tää on pelkkää mielikuvaa. Rotta on täysin musta maalattu. Minkä takia ihmiset ei syö rottia? Miksi ne syö kaloja tai kanoja tai mitä? Tämähän on paljon parempaa ja eettisempää ja ekologisempaa lihaa. Niin, eikö näin oo? Joo, kyllä. Oon samaa mieltä. Hyvin paistettu. Moi, kyllä se... Sisäelimen tiukka maku sieltä tulee. Siitä revitään. Noin, onhan täällä aika paljon syötävää. Joo. Itse asiassa. Saisko olla hieman? Haluatko maistaa? Haluatko? Tuossa on hyvä häntä. Koipi. Aha, no, jos on häntä kelpaa, niin ota häntä. Ota häntä. Miltäs maistuu? Kanalta. Kanalta? Joo. Katsotaas, mitäs meitsi sanoo. Nyt on kyllä täytyy sanoa parasta rottaa, mitä mä oon syönyt. Ehdottomasti. Stadin paras rottaa, Friendly Highs. Kenelle suosittelisit? Kyllä mä suosittelisin tätä kaikille darraisille, kalliolaisille. Sinne vaan viemäreihin rottia jahtailemaan heittotähtien kanssa. Ja sitten myös suosittelisin ilman muuta tätä myös depeille. Kaikille depeille eli denoille. Eli spugeille. Eli spugeille. Aivan saatanan hyvää. Aika suurella mielihalulla näyttää tuo meidän peskovegetaristimmekin einehtivän tätä stadilaista rottaa. Pitäisikö tästä ottaa meidän muidenkin oppia? Kyseessähän on kuitenkin nimenomaan se aito, ekologinen, lähi- ja liharuoka. Ihan ehdottomasti. Näin päästäis eroon stadin ikävästä rotta-ongelmasta. Mad Cook, sulfiittibissen kanssa, in... and out. Shock deep. Shock deep. Hullun kokin loppukaneetti. Jos et voi tai halua luopua lihasta, mutta boniaat, että nykyisen kaltainen tehotuotanto ja jalostaminen surmaavat ja tappavat niin tämän planeetan kuin sen asukkaatkin, panosta ladveetuun. Luonnonmukaiseen lihaan, jota ihmiset ennen vanhaankin imailivat. Saatana rotta!
Vasta louvoa!